Joo, matka ei edisty ilman polttoaine lisäyksiä, niin otin lätkäsemässä rekkabensaa kyytiin. Tai jatkaa matkaa näitten puhutuspintojen kanssa. Ja mukavan lämmin päivä tullut. About 25 lämmintä. Niin kuin taustat näkyy, niin kohtuullisen kirkas taivas, mukava ajokeli. Lähdetään jatkamaan matkaa. Öljyhiekoilla ja pääsee lastaamaan. Tää on pelastaa kummasta viime viikkoa. Kun olin tää maanantai keskiviikko-ilta odottelemassa, pystytäänkö lastaa vai ei. No, viikkoa myöhemmin lastataan. Yes. Joo, tommosen laitteen pyörii on mitä kuljetetaan tässä näin. Niin. Kun odotellaan, että toi kyseinen kuuppa lähtee tosta liikenteeseen, niin päästään lastaamaan renkaat, mitkä on tuolla kasassa, niin lyödään mulle kyytiin. Sitten lähdetään kohti Arizonaa. Huomenta vaan täällä kuorma päällä odotellaan saattoautoa. Päästään laitteen jatkaa matkaa noitten romurattaiden kanssa. Romurattaiden kanssa Fort McMurray Alberta ja määränpää olisi Gilbert, Arizona. Siirtyminen 2100 mailia kaikkinensa niin reilu 3 päivää touhumista noitte paskaksi menneitten renkaitten kanssa. Tämmöstä roipetta. Miettinyt, että minkäköhänlaisen tussahdukset oikein on pitänyt toi ensimmäinen rengas, mikä tässä on kyydissä. On vähän ottanut kipiä. Kipeätä moineet Nää menee sinne Arizonaan Gridstoneille analysoitavaksi. Mikä on mennyt vikaan renkaiden kanssa. Mutta tällä hetkellä odotetaan sitä saattoautoa tosissaan. Ai. Sen aikaa voi mennä ihmettelemään tuo aamukahvikas.